Liikkumisen ja kuljettamisen tarpeet ja tavat kehittyvät. Koko liikennejärjestelmä on muutoksessa. Liikennejärjestelmän toimivuus, turvallisuus ja kestävyys kaikissa tilanteissa varmistetaan sujuvalla yhteistyöllä, edistyksellisillä palveluilla ja viestintä- ja liikenneverkoilla, joista pidetään yhdessä huolta. Liikennejärjestelmä tarvitsee myös tietoa, sääntelyä ja rohkeutta nähdä asioita uudella tavalla. Digitaalisten mahdollisuuksien myötä liikkumista ja kuljettamista helpottavat palvelut monipuolistuvat. On kätevää vuokrata yhteiskäyttöauto tai kaupunkipyörä, ostaa matkalippu, maksaa pysäköinti, tarkistaa julkisten kulkuneuvojen reittejä ja aikatauluja sekä luoda entistä tehokkaampia kuljetusketjuja. Uudet palvelut ja niitä tukevat, entistä nopeammat tietoliikenneyhteydet ovat avainasemassa, kun yhteiskuntaa rakennetaan vastaamaan alati kasvaviin liikkumisen ja kuljettamisen haasteisiin. Tämä edellyttää selkeää visiota, aktiivista yhteistyötä, innovatiivista kehittämistä ja liikennejärjestelmän valtakunnallisen toimivuuden, turvallisuuden ja kestävyyden varmistamista. Kaikessa tässä mukana Traficom.